Hyvää iltaa Jerusalemista. Nimeni on Estra ja lähdin tekemään tätä videota sen tähden, sillä kuulin, että Suomen hallitus tahtoo julistaa Palestiinan kansan itsenäiseksi valtioksi. Mielestäni tämä on aivan Jumalan sanan vastaista, sillä Jumala sanoo, että se, joka koskee minun kansaani, niin hän koskee minun silmäterääni. Tämä tarkoittaa ainoastaan sitä, että kansoilla ei ole mitään asiaa koskea Israelin kansaan tai Israelin maana. Myös Raamatussa lukee, se, joka kiroaa sinut, sen minä kiroan. Tarkoittaa sitä, että se, joka kiroaa Israelin kansan, sen Jumala kiroaa. Nyt yhteydessä, kun otan tämän yhteyden tämän Palestiinan kansan tunnustamisen sekä tämän homoavioliittojen tunnustamisen, niin nämä on kaksi sellaista asiaa, joita mä todella pelkään, että nämä on sellaiset synnit Suomelle, että Jumala tulee rankaisemaan Suomea tästä tulevaisuudessa. Mä en tiedä, milloin se tulee tapahtumaan. Mä en todella tiedä, että onko se nyt lähitulevaisuudessa vai onko se 10 vuoden päästä, onko se 20 vuoden päästä. Mutta mä todella pelkään, että Jumala tulee rankaisemaan Suomea tästä asiasta ja kovalla kädellä. Mä en haluaisi todellakaan julistaa mitään tuomion sanomaa kenellekään. Mä haluaisin olla sellainen ihminen, joka on solidaaria, hyväksyy niin kuin ihmiset kuin ihmiset, mutta koska mä oon Raamattuun uskovainen juutalainen, mä en pysty siihen. Jos Jumala sanoo, että sä et tee näin, niin se tarkoittaa mulle sitä, että mä en tee niin. Jos Jumala sanoo, että sä et koske Jumalan kansaan, silloin sä et koske Jumalan kansaan. Jos Jumala sanoo, että sä et tee homoutta, silloin sä et tee homoutta. Ja mä puhun nyt siitä homoseksuaalista aktista. Homoseksuaalit ihmiset, en mä vihaa homoseksuaaleja ihmisiä. Se mitä mä vihaan on se teko, homoseksuaalinen akti. Sitä mä vihaan, koska siitä Raamattu puhuu ja sitä Raamattu vihaa. Ja jos Suomen valtio tunnustaa homoavioliitot, se on aivan selvä, mitä se tukee. Se tukee sitä homoseksuaalia aktia. Ja samoin, jos Suomen valtio haluaa tunnustaa Palestiinan kansan, se tunnustaa aivan silloin, se koskee silloin Jumalan silmäterään, joka on Israelin kansa ja mikä on pyhä maa, jonka Jumala on antanut Israelin kansalle. Nyt mä haluan, että me katsotaan yhdessä hetken historiaa, mitä historiassa on tapahtunut. Historiassa muinaiset kreikkalaiset on yrittänyt sortaa Israelia ja on yrittänyt tuhota Israelin maan ja Israelin kansan ja Israelin uskonto. Samoin muinainen Assyria, muinainen Persia, eli Baabel. Nämä kansat on yrittänyt tuhota Israelin kansan, Israelin kansalaiset ja sen uskon. Samoin Rooman kansa, roomalaiset, he painosti Israelia, he painosti meitä, että me ei luettaisi Jumalan pyhää sanaa. Ja ne halus ajaa meidät pois täältä, Israelin maasta. Ja ne halus jakaa tämän maan. Mutta sitten kun me katsotaan, mitä näille kansoille on tapahtunut sen jälkeen, kun on koskenut Jumalan silmäterä kansaan ja silmäterään, eli Israeliin ja Israelin maahan, niin me nähdään ihan selvästi, mitä Raamatussa sanotaan. Näitä kansoja ei enää ole. Ja mä oikeasti pelkään, mä todella siis pelkään sisimmässäni, että jos Suomi tulee tunnustamaan Palestiinan kansan, ja jos Suomi tulee hyväksymään homoavioliitot, niin mä todella pelkään, mitä tulemaan tulee. Että tuleeko Suomeen
tuleeko Suomeen todella siis niin kuin Jumalan rangaistukset? Tuleeko Suomeen sota? Tuleeko Suomeen nälänhätä? Tuleeko Suomeen jotkut taudit? Koska nämä on niistä, mitä Raamattu puhuu. Todella siis mä pelkään. Ja mä toivoisin, että ihmisessä oikeasti, että ne miettis todella. Ja mä haluan puhua kaikille. Mä haluan puhua kristityille. Mä haluan puhua muslimeille. Mä haluan puhua myös juutalaisille. Raamatun kanssa ei ole mitään leikkimistä. Raamattu ei ole mikään satukirja. Raamattu on pyhä kirja. Raamattu on kirjoitettu muun muassa juutalaisille. Raamattu on tarkoitettu myös muille kansoille. Siellä on viestiä kristityille. Kristityt käyttää sitä. Myös muslimit käyttää sitä. Ja mä toivon oikeasti, että ihmiset herää tähän todellisuuteen. Että jos näin tapahtuu, niin Jumala oikeasti voi rankaista Suomen kansaa. Ja Jumala kyllä löytää semmoisen rangaistuksen, jolla se saa suomalaiset ihan oikeasti tekemään teshuvan. Teshuva tarkoittaa parannuksen tekemistä. Jumala todella haluaa, että jokainen ihminen tekee parannuksen ja se elää hänen käskyensä mukaan, ei omien mieltymysten ja mielihalujen mukaan. Todella siis Jumala haluaa, että jokainen ihminen elää hänen pyhän sanansa mukaan. Ja kun mä puhun Tanahista, se tarkoittaa suomen kielellä vanhaa testamenttia. Sen jokainen kristitty myös tunnustaa omaksi pyhäksi kirjakseen. Ja mä toivoisin, että koska Jumala on meille antanut sen pyhän kirjan, niin mä toivoisin, että ihmiset oikeasti ottaisivat sen sieltä kirjahyllystä ja alkaisi lukea sitä, kuinka Jumala haluaa sun elävän tätä elämää. Ei se ole sulle annettu sen tähden, että sä voisit sitä pilkata, tai että se voisi olla siellä vanhanaikaisena antiikkiesineenä, koristeesineenä, kun ihmiset tulee, niin sä voit esitellä, joo mä oon kristitty, joo mä oon juutalainen, joo mä oon hyvä muslimi, kattokaa, mulla on se kirja tuolla. Mutta siis se, että sä et todella aukaise sitä, koska sä et tunne sitä kirjaa, aukaise se kirja ja lue sitä oikeasti. Kato, miten Jumala haluaa sun elää. Kato, miten Jumala haluaa sun elävän. Ja mä toivon oikeasti, että sä teet teshuvan. Mä toivon, että sä teet katumuksen. Ja sä tuut Jumalan tielle. Sä elät Jumalan tahtojen mukaan. Ja sä lopetat Israelin kansaan koskemisen. Ja että sä lopetat noi homoavioliittoasiat. Ja mä toivon todella, ettei Suomen kansalle tule koskaan tapahtumaan mitään pahaa. Mä oon isänmaallinen suomalainen, vaikka mä oonkin juutalainen. Ja mä toivon kaikkea hyvää pelkästään Suomen kansalle. Ja siksi mä puhun tätä. Ja siksi mä puhun näin, että tehkää parannus, kääntykää Jumalan puoleen. Ja ottakaa se Raamattu sieltä kirjahyllystä ja alkakaa lukemaan sitä. Koska ei Jumalan sanassa annetut varoitukset, niin ne ei ole turhaa. Koska ne asiat, ne tulee todella tapahtumaan. Ja mä pelkään, että niin kuin mä oon jo monta kertaa sanonut, niin mä pelkään, että Jumala rankaisee Suomen kansaa. Ja yleensä on aina 3 tapaa, millä Jumala rankaisee Suomen kansaa. 3 tapaa, millä Jumala rankaisee kansoja. Ne on yleensä taudit, ne on yleensä sodat ja niin edespäin. Okei, mä kiitän kaikkia ja mä toivon, että tämä viesti menee ihmisille perille ja että jos joku kuulisi mun sanoman ja jos joku tekisi parannuksen. Kiitos kaikille, hyvää illanjatkoa, hei.